Mä hain tänne kouluun sen takia, että tää on ainoita tämän alan kouluja niin kuin toisella asteella. Ja niistä kouluista mulle suositeltiin eniten tätä. Niin kuin mun edellinen opettaja esimerkiksi suositteli, että tää on paras koulu näistä. Tärkeää on miettiä, että minkälaiseen tilanteeseen ne valot tulee ja kuunnella sitä työn tilaa. Mutta siinä saa myös näkyä sitten omaa kädenjälkeä. Meillä kouluaikana useimmat valitteet jo, että haluaako ne tehdä ääntä vai valoa. Ja mä toivoisin tekeväni joku päivä valoja niin kuin jollekin bändille. Ja sitten myöhemmin, kun ei kiertueelämä enää kiinnosta, niin johonkin teatterin valoteknikoksi.